Nyt kuvassa eräs koko kisojen vahvimpiin ennakkosuosikkeihin kuulunut Oulun Tarmoa edustava vasemmalla oleva mustapaitainen 23-vuotias Hänninen ammatiltaan armeijan toimiupseeri. Hännisen toiminta kehässä kohdistuu nyt tiukasti kelta- eli vaaleampipaitaiseen Kuopion nyrkkelyseuraa edustavaan Jari Markkaseen. Hänellään on vasta ensimmäinen erä, jota Hänninen heti alusta lähtien hallitsee, mutta 20-vuotias Markkanenkaan ei suinkaan lähtenyt otteluun antautumismielellä. Hänellä on tilillään himmeämpiä mestaruuskisaamitalleja, mutta Hännisessä niin kova vastustaja, että loppuottelupaikkaan ei näytä olevan mahdollisuuksia. Kehätuomarina on parin vuosikymmenen takainen pikkusarjojen tekijämies Aarno Laukkanen. Hänninen iskee oikeallaan erikoisen lujaa ja on ollut kotimaassa voittamaton jo parin vuoden ajan, mistä todistuksena kaksi aikaisempaa Suomen mestaruutta. Toinen tämän 81 kilon sarjan loppuottelija on Tampereen voimailuseuran Tapio Tuusa, joka löi Tapanilan Veijo Varpion ensi erässä ja myöskin ensimmäisellä iskillä. Tässä ensimmäinen luvunlasku jo Markkaselle. Hännisellä on takanaan myös kansainvälistä menestystä maaottelutasolla ja hän on eräs ehdokkaistamme toukokuussa Bulgarian Varnassa pidettäviin Euroopan mestaruuskilpailuihin. Muista tämän päivän otteluista on syytä mainita, että 57 kilon sarjassa joutuivat kaksi parasta jo nyt vastakkain, kun veli Koota ja Jari Grönroos kohtasivat. Ottelu sai kuitenkin ikävän lopun, kun Kootan silmäkulma aukeni jo ensi erässä ja hän putosi näin pronssiin. SM-kisojen taso ei tänä vuonna ole ainakaan noussut. Kilpailijoilla, joita alun perin oli mukana 61, on liian suuret tasoerot. Niinpä monet otteluista päättyivätkin jo alkuvaiheessa, ja niin tapahtuu tässäkin, kun kehätuomari keskeyttää kamppailun hieman ennen ensi erään loppua.